jaa, ei vai tyhjä, niin mun on pakko vastata jaa. No niin, minkä takia? Mä haluan perustella tämän asian nyt, että kaikki ymmärtää. Hallitus päätti huudattaa eduskuntapuolueet, että pitäisikö meidän siirtää ne vaalit. Millä perusteella? Koska THL oli antanut jotain ihan käsittämättömiä raketin lailla ylösmeneviä jotain lukemia, että tällä päivällä pitäisi olla 2000-11000 tartuntaa. Nyt meillä on ehkä joku 300, eli ne lukemat oli ihan päästä heitetty. Ne itsekin sano, että tämä on vain kuin laskuharjoitus. Nekin sanoi, että ne ei ole mitään todellisia lukemia. Hallitus otti nämä kuitenkin tosissaan, että joo, se täytyy olla näin, meidän on pakko siirtää nämä vaalit. Mä en ymmärrä, miten nämä muut eduskuntapuolueet lähti siihen mukaan, mutta Suomessa on ollut kirjoittamaton sääntö, että vaalit voidaan siirtää, jos kaikki eduskuntapuolueet on yhtä mieltä siitä asiasta. Tällä kertaa kaikki ei ollut. No miten nämä sanoo nämä hallituspuolueet? No ei meidän tarvitse kuunnella niitä, koska ne on eri mieltä kuin me. Ne kuitenkin vastaa toisin, niin miksi me niitä kuunnellaan? Siirretään vaan vaalit. Ne teki tämmöisen rikkomuksen, siirsi ne vaalit, mitä ei ole koskaan ennen Suomessa tehty, ja ei koskaan myöskään näin lyhyellä aikavälillä. Ne siirsi niiden valheellisten lukemien perusteella. Ne perusteli sen tällä näin, että sitten kesäkuussa mummut ja vaaritkin uskaltaa äänestää. Okei, te siirsitte ne vaalit, mutta minkä takia teidän piti mennä siirtämään sitä ehdokasasettelun päivämäärää? Se piti olla maaliskuussa se päivä. Sen jälkeen on lyöty lukkoon ja niillä ehdokkailla mennään sitten niihin vaaleihin. Ne siirsi ei pelkästään sitä vaaleja, vaan ne siirsi myös sen ehdokasasettelupäivämäärän, ja siihen ei ole minkäänlaista epidemiologista perustelua siirtää sitä ehdokasasettelua. Ja mä väitän, että se syy, minkä takia ne siirsi sen ehdokasasettelun, on koska SDP ja keskusta laahaa. Ne ei saanut tarpeeksi ehdokkaita. Mä katsoin Helsingin Sanomissa ne tilastot, tai tyyliin 1000 vähemmän ehdokasta kuin aikaisempina vuosina laahas. Ne päätti siirtää saadakseen itse etua näissä vaaleissa ilman kaikkien eduskuntapuolueiden suostumusta. Ja sillä perusteella minä äänestän, tapahtuuko kunnallisvaalien 2021 siirron yhteydessä vaalivilppi. Minä äänestän jaa, kyllä tapahtu. Näin tapahtu. Ja teoinen kysymys, tarvitaanko Suomeen kansannousu? Jaa, kyllä tarvitaan.